Kas niin, nyt on viikonloppu huomenna taas edessä, että voi jo perjantai, niin teenpä tässä nyt pienen tämmöisen ilmoitustapaisen jutun, että meidän huomenna Patusfarmin luo tuonne Lieksaan ja huomisen junamatkan reissulta ja sieltä varmaan huomisen reissun ajalta tulee varmasti videota niin kuin pienissä tällaisissa osissa ja tälleen näin, että tulee uusia videoita lisää tosiaan viikonlopun aikana Lieksasta päin ja sellaista. Ilma on vähän pilvinen nytten, että tuolla ulkona, että sen näkee, että aurinkokin tekee vähitellen pientä laskua, rupeaa aurinko tekemään, että näin sitä viikonloppua kohti mennä ja videoita tulee huomenna ja sitten myös viikonlopun aikana Lieksasta, että näin meillä täälläpä.